Olin itse sellaisella lennolla, jolla vietiin näitä matkustajia juurikin viettään sitä joululomaa sinne. Palvelin siinä yhtä perhettä. Oli nuoret, tytär ja poika, isä, äiti. Se lento meni hyvin ja tavallaan iloisesti ja joulu oli tulossa. Ja sitten, mä en tiedä, mua jotenkin sellainen, mä koen sellaisia etiäisiä, joka silloin mä tajusin jotenkin. Mua liikutti se perhe aivan hirveästi ja jopa piti mennä välillä keittiöön vähän niistä ja pyyhkiin silmiä. Et, niin kun se liikutti koko sen lennon mua tää perhe ja sitten oli yö ja sitten tytär tuli etsimään missä WC on ja neuvoi. Ja kunnes me sitten tultiin Bangkokiin päin ja oltiin laskeutumassa ja piti jo henkilökunnankin mennä istumaan, niin kävin sen rouvan luokse ja sanoin, että mä toivotan teille kaikille oikein hyvää joulua, että te on ihania nuoria. Jolloin minulle tuli aivan hirveän ikävä omia tyttäriäni ja sitten kun me päädyttiin sinne, sanottiin näkemiin matkustajille, niin mä katsoin heidän perään. Ja kun sitten Suomessa, kun oli nämä ensimmäiset kadonneet, niin näin sen perheen, kolme henkilöä ja tytärhän pelastui. Ja se oli niin tosi shokki ja siltä lennolta jäi varmasti muitakin. Sitten mun kohdalle tuli kaksi lentoa Helsinki-Tukholma. Ruotsalaisia, jotka olivat tulleet Finnairin koneella sieltä pelastuneita ja perheitä ja yksinäisiä ja mitä kohtaloita onkaan. Ja silläkin 45 minuutin lennolla niin oli niin valtava tunnelataus, että piti itsensä koota todellakin. Ruotsalaiset ei paljon jutelleet, olivat väsyneitä varmaan matkastaan ja surupaino ja järkytys. Ja se jäi mun erityisesti mieleen, kun oli isä, kaksi tytärtä. Toinen oli ehkä 10 päälle, toinen oli 5-vuotias noin. Istuvat siinä ja jo vähän aavistin, että varmasti on voinut käydä juurikin niin, että äiti on voinut jäädä sinne. Ja sitten kun laskeuduttiin Tukholmaan ja hyvästeltiin siinä ja sanottiin näkemiin matkustajille ja sekin oli semmoinen tunnelataus siinä. Koneen ovella odotti kaksi kriisityöntekijää. Tämä isä tyttäriensä kanssa meni siihen, tytär nuorempi oli sylissä, niin jotenkin tajusi, että nyt tultiin kotiin. Hän alkoi huutaa aivan hysteerisesti, suoraan huutoa ja itkeen. Sai semmoisen kohtauksen, että mamma, äiti oli